Meillä ei ole krokpotti. Ei taas tätä keskustelua. Voi sen. Ei! Stop it! Voidaanhan me aloittaa. Voi sen. Voidaanhan me aloittaa Justoksen kanssa tästä keskustelua. Muna on hyvä. Muna on hyvä. Aletaan ihmeessä. Aino, pelasta mut, please. Tällaista miten? Tää on näiden kanssa. Kun mä en tiedä, jotain niinku help. No niin, Ville. Siis minkälaista munaa sä oot maistellu? Voi jumala. Kananmuna on kyllä aika hyvä. Kananmuna. Niin. Now we have the vasara. Vasara ja nauloja. No niin. No siis kato nyt. Suutu jo, kato. It's hammer time. Suutu jo! Suutu. Se suuttu ihan oikeesti. No niin, ja nyt te ootte kusessa. Congratulations, ja nyt ne seuraa meitä. Wow, kiitos tästä. Yes. Julia. Ah, ei ne seuraakaan. Hei! Mä en tehny yhtään mitään! Ahaa. Hatsiuu! Koija koronavirukset. Terveydeksi. Noni, rest in peace, Ville. Tu kuolis. Mä kuolemat. Vitsi, vitsi, kyllä mä kuolen vittu. Mikä tämän hetken tilanne sitten on? En tiedä. Hetkinen. It everyone comes, honor. Miks täällä on Veisi Titan? Justas. Yes. Sanoit sä olit everyone comes, honor. Joo. Oh my god. Jokaisella vänkillä tulee hyvä mieli. Hyvä, kun meillä on täällä kaksi tällaista romanssia, minä ja Aino, ja sit sinä ja Ville. Ei. Ei. Jumala ja Jeesus. Niinku. Jumala ja Jeesus. Joo, ja saatana ja enkeli. Niin. Periaatteessa mun, sä oot periaatteessa mun sisko, joten... Jee! Yeah. Okei, okay, joo, nyt se on. Kun ensimmäinen kerta, kun joku oli näin innoissaan incestistä. Oh no! En mä edes tajunnut. Oh no, ei. Ai no, eihän, ei se haittaa. Me voidaan leikkiä, että me ei olla suku. Yes, mut hetkinen, se ei muuta sitä faktaa. Oh no. Pikku. Täällä on hirveä melafestivaali. Mä kuolin. Aikamoinen melafestivaali. Mä kuolin. Me menen kasvattaa omat meloonit kohta. Nice. Kato, että mun mikki toimii, kato. Venää. Jerry varmaan tuo miettii, että mitä saatana. Otanpa mansikkakeittoa. Mansikkakeitto. Tarvitaan meidän tekniikka-insinööri tänne näin avuksi. Me kaks ollaan niin aivottomia, et me ei voida auttaa aina. No niin. Mm. Mä oon ensinnäkin aamiksessa, niin mitä luulit? Miten on mahdollista, että mun paskassa klipissä on 3 tykkäystä ja Julian rapissa on 4? Koska siis paskaklippis on paskaa. Mitä sä puhutaan? Mikä tässä on nyt niin? Se äijä ite nimensyt sen paskaks klipiks. Mikä tässä on niin epäselvää, Ville? No niin! Niin jo sitä. Mä mietin, mikä tässä on niin epäselvää. Chop. Kyllä. Juuri näin. Siellä. Vittu, kun on kuuma. Into sauna. No. Nice. No niin, mitä siihen voi sanoa, että toinen menee saunaan? No. Hei. Tee tälle. Älytys. Justas. Älytys. Justas. Ei, mun turretit on maissinne talata. Justas, Ainolla on Talbirdin muna, mitä se tekee sillä? Syössä. Oh. Mä yritin vaan niinku pukea koko tän pelin ajan, joten mua ei oikeesti niinku kiinnostais vähempää, mitä tuo äsken pelin. Kaksi lootboxia. Otan näitä yksilmän lintujuttuja. Aha. Ah, Talbirde. Oh no. Älä, oh no, se lähti mun perään. Mä otan sen munan täältä. Nonni, nyt sä alat käyttäytyy niinku mekin. Juoksuu! Ai kuka? No, pieni vilaus. Mä haluun johtaa meitä. Remove friend or report or...
Noin, noin hyvä. Se meni ihan arvauksella. Silmät kiinnittyy ylitys. Ja mä tää mietin, että miksi mulla on eiku pasara kädessä. Ui, mä löysin sut Aino. Jee! Mä autan. No, voi joo. Näin. Ei no, joo. Nyt juostaan, tule. Ei oo. Mä exposaan sut. Ville tykkäs omasta videosta exposaan. Sama tie tehdä ränttivideoita meidän toisemme kanavista. Joo, Ville is cancelled. Exposed. Älä nyt ammu. Mä syön juustoa. Okei, nyt te pystytte liittyy. No kuitenkin ei pystytä ja sitten. Tidin, ei kyllä pysty. Liittyy, no, kyllä mä pystyn ainakin. Ja, no siis mä just sanoin, että mä voin liittyä. Eikö sä sanoit, että sä et pysty? Eikö, niin mä sanoin 5 minuuttia se, ei. Eikö sä, siis, mä eikö sekunti? Niin, niin. Kyllä. No, kyllä. Mutta oikeesti, lähettelekö sun privastappiin, onko se sun miestissäsi? No, joo, mä saan 50 euroa. Mä saan 50 euroa jokaiselta. Damn. 2 viikkoakin sitten yksi poika tuli kysyä, että voinko nähdä, niin mä oon silleen, jaa. Sä pyörit ympyrää, okei, mäkin. Niin, mä pyörin ympyrää. Okei, gang gang. Tää on aika lit. Oh. Piri, peri, pyöri, lapset herätkä, kun se ei mene, ei sun mennyt näin. Lapset tai. Siinä Ups. Mä menen syömään havuja. Mä yritän löytää sinne spawnin luo. Havuja perseeseen, älätä muuta. Eikö siis, en mä sano perseeseen vaan. Ajatko sä? Mä sain, ui, mä sain running boots, koska mä tykkään ratsastaa asioilla. Kiitos tästä. Joo. Haluatteko sä mulle joko, kutsua mennään, mut sinne? Vai? Minne? Niin siihen ryhmään. Eiku Villen kanssa vedetään täällä kun... Joo, joo. Sä oot ihan huono kalastamisessa, XD. Joo. Mitä ihmettä? Mitä? Pingviinejä! Okei, okay, hyvin. Joku hyvin. Samoin teille sit kun menette nukkumaan. Kiitos. Nähdään huomme. Moikka! Moikka! Tuo Chankra tyyppi käyttää. Ai! Hanso hakkaa! Menkää pointille silloin Hanso! Tää meidän nykyinen mappi on tyhmältä lesbot ja sen salasana on rii kaikki pienellä. Ei! Sinä et kuule perkele, tee yhtikäs mitään oikeesti. Aha. Niin mä kuol liekkiin. Äiti! Liekkeihin dynamiittia aloin. Helvetti, minä juoksen karkuun. Ais. No mä sain tehtyä tänne tämmösten checkpointin. Checkpoint. Ja sitten... Jes, kyllä. Ja tää on tää finish line. Don't worry, the end is near. Juttu. Ja sitten mulla on tämä garage ride ja... Sitten minulla on tämä farming juttu, starting point. Asia selvä. Ai vitsi, mä luulin, että mä olin. Ei meidän tällaista tarvitse katsoa. No ei tarvitse, kato. No niin. Aha, no jos olisi tappanut muut tossa, niin ei olisi tarvinnut katsoa. Näin tarpeeksi. Tota, tässä on paskaa. Ah, kiitos. Täällä on joku paskakas, ei kun tää jalanjälki. N-sana passia ei ole, harmi. Miksi sä haluisit N-sanapassi? Se on niinku, me haavitellaan siellä ammiksessa. Oi vittu tuo ois toi N-sanapassi. Tykkään kun täällä joku random sieni keskellä maata. Vedettiin Ilmarin kanssa semmoinen soimittu, että molemmat on toisilta persettä. Okay. Ei oo vielä tapahtunut. Ymmärrän, en itse asiassa, en ymmärrä, mä yritän olla ymmärtävä. Itse asiassa! Itse asiassa. Sä et tiedä minkälaisia, kuinka syvällinen suhde Ilmarin ja mun välillä. No just tässä et ymmärrä, miten lähtee suhteen mulla ja ne ja romppasella on. Et sitäkään voi ymmärtää, kuinka lähenne suhteen mulla on Kaapo Kivisellä. Mä tiedän, se on sun poikaystävä. Hiljaa. Niin. Et tiedä mitä se enempää tarkoittaa. Tarkoittaa, että teette peppuseksiä 27. Et tiedä, se on vielä enemmän kuin sitä. No siis orali ja peppuseksiä. Ei, se on vielä enemmän kuin sitä. Mitä? Mä menen nyt seikkailemaan jonnekin. Joo, mä jään kalastaa tänne. Elikkä niinku kuolemaan niinku. Niin epätoivonen mä oon niinku.